niin me ei mennä tuonne millään tavalla. Eikö ketään häitse. Ei haukuta toista ihmistä? Ei, mitä tarkoittaa ketään ei haukuta? No vaikka että kusipää tai neegeri tai mulkku. Ei tietenkään joo. Ei tai huora. Ei millään tavalla. Tai Allahin papitar. Niin. Se on sellaisen jälkimmäisen. Facebookissa se on vähän vaan se vähän hankala sitten. Niin kieltämättä sun piti tunnetaan Allahin papittarin, mutta mä haluan mitenkään provosoida. Niin, mutta voidaanko me sopia, että ei käytä sellaista? No, voidaan me sopia, että mä en käytä sellaista. Niin, laitetaanko ylös? Mä haluan, että nää tulisi paperi. Jos me tehdään diili, niin se on tärkeää, että me saamme ne paperi. Eli tehdään lista sanoista, joita ei käytä muista ihmisistä. Toivottavasti tehdään video, niin... Niin, kyllä se riittää, kun se on videolla. Eli siis tämmösiä ei käytetä. Allahin papitar. Huora. Ei, se on ihan kauheita. Ei täällä ole kukaan, vaan se on sellainen... Neegeri. Joo, kato nyt toi... Neegeri. Okei. Okay. Joo. Sitten tota niin... Ählämi. Sitten... Mikä se on se yksi? Joku kyrpä, mutta mikä kyrpä se on? Joku mokkakyrpä? Ei. Vaan sukupuolielimet. Eri puolet voidaan kategorisesti rajata. Okei. Okay. Sitten käytetään sukupuolielinten nimet kategorisesti. Sitten kaikki naisia halventavat, kuten huora, lutka, munan lutkuttaja, mitä näitä on? Semmosia. Joo, niin ne kaikki pois. Käykö? Kyllä, siis mä en ikinä käytä mitään. Ei kun kaikki nämä sinun junttis täällä. Älä, nyt, eikö toi nyt sun herjaavi? Ei, vaan mä toivon, että näitä ei käy. Sä kutsut meitä junteeksi. Ei, kun nämä ihmiset Suomessa eivät enää saa sinun ohjauksestasi käyttää tällaisia. Mähän en voi määrätä mitään yksittäinen ihminen. Et voika, mutta sä voit vaikuttaa influenssiin. Mä voin vaikuttaa kyllä siihen, että ei tota herjaa. Eli sä laitat Facebookiin tämän listan sanoja, joita ihmiset eivät käyttää. En mä niin laita. Mä sanon vaan sen niin, että asiallisesti pitää käyttää. Erittäin hyvä. Eli teillä ei ole mitään halua nyt lopettaa masistista käyttäjistä. Mitä tarkoittaa? Sitä, että ihmiset, jotka ovat tuolla, heillä on uskonnollinen tausta, kulttuuritausta ja ihonväri. Mitään näitä halventavaa ei käytetä? Niin, siis me ollaan täällä nimenomaan puhuttu, että käytetään asiallisesti. Kukaan ei mene eriä. Ei, otetaan uudelleen. Ihmisillä on kulttuuritausta, uskonnollinen tausta ja ihonväri ja sukupuoli. Mitään näitä halventavia ilmaisuja ei käytetä? Ihmisillä on uskonnollinen tausta, kulttuuritausta, sukupuoli ja ihonväri. Mitään näitä halventavia ilmauksia emme käytä toistamme. Minä lupaan sinulle, etten ikinä tule tekemään niin, eikä kukaan, kenet minä tunnen, minun silmieni edessä saa tehdä niin. Ihan jos sanot tuolla teidän leirissäkin, että me ei taita haukkuu natseiksi ja natseiksi. Kyllä, eli mä kerron mitkä mun ehdot on ja sä kerrot mitkä sun ehdot. Niin, mä voin kyllä sanoa niin, että asiallista. Ei, toi on mitä mä sanon. No, miten sä sitten teet, jos teillä joku porukka haukkuu meitä rasista? Sit sä kerrot, kuka sen teki, ja mä menen keskustelemaan heidän kanssa heti. Niin, mut kun mä en puhu sun kanssa, mä vähän hänen joo, kanssa. No, me voidaan tästä vähitellen keskustella, että miten tää saadaan toimimaan. Vähitellen keskustella? Kyllä, koska mä alan määräilemään täällä ihmisiä. En mä puhu määräyksestä, vaan tiimit toimii. Onks teillä tiimi täällä? Joo, meillä on tiimi. Tuu tänne, mikä sun nimi on? Petri, tuu tänne. Noni, Petri is part of the team. Petri. Eilen tuolla mä kävelin. Ei kun meidän tuolla. Joo. Eikä tuolla eilen, mutta minä. Minäkin. Mä olin siellä takana seuraavassa. Siinä oli pari muuta. Sä katoit meitä. Katoit teidän neiriläisiä. Sano, tulkaa pois, me ei jutella rasistia. Eikä sä tulkaa. Se. Ja sovitaanko minä, että sinun, mikä sun nimi? Mä en tule ikinä kutsumaan Petriä rasistisella. Ei, mä en tule ikinä kutsua Petriä rasistiksi. Ikinä. Ei ole jotain mitään rasistista. Joo. En mä kysynyt sitä. Mä sanoin, että voidaanko sopia, että tämän yhteisön jäsenet, ketä teidän yhteisön, mä en tunne teidän yhteisön, mutta mä tunnen Petri. Joo. Petri on luvannut, että hän ei kutsu ketään neegeriksi, eikä mokkakikkeliksi, eikä mokkakikkelin lutkuttajaksi, eikä Allahin papittareksi, eikä huoraksi, eikä lesbokuningattareksi, koska hän on Petri. Hän on rehtimies. Ja meillä on Petrin kanssa diili. Mä en oo ikinä kutsu enää uudelleen Petriä rasistiksi koskaan, koska mä olen tehnyt väärin ja mä en tuossa enää ikinä tekemään. Meillä on Petrin kanssa tiili. Nyt mulla on yksi tiili. Onks mulla sun kanssa tiili? Mistä tarkoitat? Siitä, että sä et käytä kenenkään kulttuuritaustasta, uskontotaustasta, ihonväristä tai sukupuolesta tai seksuaalista suuntautumisesta minkäänlaisia vähättelyä. Toi on
niinku, mä oon kuitenkin, mun tausta on kuitenkin se, että mä oon niinku historioitsija. Ja se on tosi tärkeä tuo sananvapaus. Ja yleensä tämmönen orwellilainen tai vihapuoli. Sitten mä en valitettavasti sitä voi olla tämän, koska me ei voida nyt turvata näiden ihmisten turvallisuutta. Että he aikovat käyttää epäkunnioittavia ilmeisesti termejä. Joko kulttuuriin, uskontoon, seksuaaliseen suuntautumiseen, sukupuoleen tai ihonväriin liittyen. Ja me emme voi Suomessa sellaisessa tilanteessa olla, jos näin toimitaan. Nyt sä ymmärrät poliisina, että he on nyt sanonut näin. Mä sanoisin niin, että koska on ihmiset on kuitenkin yksilöitä ja sieltä alkaa liikaa määräilemään, mitä termejä joku toinen saa käyttää, niin se on niin kuin vaarallinen tie. Eli yleensäkin pitää lähteä siitä, että... Että mokkakikkeli on hyvä, mokkakikkeli lutkuttaja on hyvä, kuoraprinsessa on hyvä, lesbokuningatar on hyvä. Lesbokuningatar, joka lutkuttaa mokkakikkeliä, on sananvapautta. Se on sananvapautta. Se on sananvapautta. Mitä sä haluat sanoa? Joo, siis se on oikeasti kyllä sananvapautta, jos joku haluaa niin sanoa. Mutta se on eri asia sitten. Se ei ole sananvapautta, se on rikos. Jos minua kutsutaan mokkakikkelin lutkuttaja huoropapittareksi, se on rikos. Sitä, onko se rikos vai ei? Se, että joku kutsuu minua mokkakikkelin lutkuttajaksi tai huoropapittareksi, niin onko se rikos? Jos se tulee sun selittämään tollasta, totta kai se on silloin kunnianloukkaus. Hyvä. Joo. Mutta eli emme tee kunnianloukkauksia toisiamme kohtaan. No, se on oikein sanottu. Hyvä. Kyllä, eli nyt teemme sopimuksen. Tämän yhteisön jäsenet. Minä en tiedä, ketä teidän yhteisöön kuuluu. Me ei tehdä kunnianloukkausta. Niin te ette tee yhtäkään kunnianloukkausrikosta, yhtäkään tuon yhteisön jäsentä kohtaan. Me noudataan nimenomaan tätä lakia täällä. Mä kysyn, että voidaanko sopia näin, että tämän yhteisön jäsenet, mä en tiedä, ketä ne, mutta sä tiedät, koska tämä on sun yhteisö. Joo. Niin tämän yhteisön jäsenet eivät tee kunnianloukkausrikoksia tai rasistisia rikoksia. Kunnianloukkausrikos on niinku vähän eri asia kuin... Mikä tää tänne on rasistinen rikos? Rasistisella motiivilla. No sä tiedät tääkin on vähän ongelma. No hän selittää. Joo. Me tuskipa tätä selittää, koska me tiedetään... Eikö selitä hänelle? No siis mikä tahansa rikos, jonka motiivi on rasistinen. Tässä on mennään taas vaaralliseen teille. No selvä. Niin. Kukaan ei tee kunnianloukkausta eikä tappouhkausrikosta. No ei todellakaan.